olisi taas edessä. Venekoneen myrsky on täällä. On työntänyt helekkarit paikkapaikan lunta ja tuiskuttanut ja sitten osittain on märkää tuolla. Tää vedellä näitä pois. Katsotaan mitenkä tää lähtee. Mahoto on myräkkä. Tätä tie on oikeastaan ihan sulaa. Ei tässä ole kuin jäätikkö vaan. Annahan olla kun mennään tuonne eteenpäin, niin kyllähän löytyy sitten. Varmasti se on. Hirmunen on tullut. Pikkusen jyrkempää säättää, kun se näyttää, että tuo vähän tulee niin kuin naasto. Katsotaan se auttaa, kato. On siinä. Joo, kyllähän se nyt lähtee. Tässä kun ei ole paino se 600 kilometriä, se ei vain hirveätä jyrsitystä tehdä. Vähän tykkää paremmin kuitenkin. Täällä kun tulemaan pehmeä.
Päivää. Päivää. Onko siellä pitempään? On. Ei kohta Leppäsenmästä pääse eikä pääse rantaan. Täällä on paikka aika helvetin.